Tervetuloa tähän KTM 390 Adventure R-pyörän koeajovideolle. Toki tässä myös testataan CF Moto 450, mutta lähdetäänpä katsomaan nyt miten tämä 390 Adventure R pärjää ja miltä se tuntuu, koska tämä oli mun mielestä erittäin kiinnostava pyörä tähän kevääseen, milloin sen piti tulla, mutta nythän on jo syksy ja nyt niitä vasta ensimmäiset erät on tullut Suomeen ja todella huono saatavuus tällä hetkellä, mutta jälleenmyyjä kyllä lupasi, että niitä pitäisi tulla saataville tässä talven aikana niin, että 2026 pyöriä on sitten oikeasti reilulla kädellä saatavilla heti keväällä. Niin lähdetään katsomaan, mitä tämä pyörä tuntuu ja mitä siitä tuommoiset ensireaktiot niin sanotusti. Mennään katsomaan. Ja kaasuvaste pistettiin offroadi tilaa, paljon kuin enduro, jompikumpi. Niin silloin tää kaasuvaste on semmonen aika kuulma. Semmonen, että se sieltä alhaalta heti ei ota niin tiukasti, mut sit taas mikä on niinku just tällaisessa maastoajassa parempikin, että se ei hyöki se pyörä. Ja sitten siellä on mahdollisuus pistää striittiin, mikä on sitten huomattavasti lineaarisempi kaasuvaste, että se tulee niinku alakierroksellakin toimii. Ikävästi pyörteilee tuo tuuli tuossa mikrofonin sen verran, että ajattelin, että otan täältä koti-edittipöydän vierestä ja otetaan täältä näitä kommentteja. Eli tosiaan itse tykkäsin tuosta penkistä, tuntui todella hyvältä kun siinä istui, se oli semmoinen vähän leveämpi penkki, tuli heti semmoinen olo, että tällähän voi istua kuinka kauan. Tuossa kun lähdin ajelemaan, niin mä ajattelin, että mulla on tosiaan enduro-moodi siinä kaasun vasteessa. Siellä on rain, ja sitten siellä on se off-road ja sitten siellä on se street. Siinä on 3 eri moodia, miten kaasu vastaa. Ja tosiaan tässä kun lähdin ajamaan, niin luulin, että mulla on se enduro päällä, mutta ei ollutkaan, oli street. Ja siinä heti huomasin sen, että se tosiaan lähtee siinä street-moodissa, niin sieltä vähän 4000 kierroksen tietämillä, niin aika lineaarinen on tosiaan se kaasun vaste. Sitten kun huomasin sen virheen tuossa vähän myöhemmin, että sinne olikin jäänyt se street-moodi päälle, laitoin enduro-moodin päälle, niin siinä se on sitten huomattavasti semmoinen, että sä voit vääntää ja se lähtee oikeasti niin kuin vasta tykittää, kun kierrokset tulee se 6 tonni. Se antaa niin kuin siinä metsäajossa sen hyödyn, että sä voit niinku kääntää sitä kaasukahvaa vähän niinku huolettomammin ja pyörä ei saman tien ryntää mihinkään, vaan se, vaikka sä väännät kaasua vähän reilummin, niin se ei vielä se pyörä lähde saman tien sitä niinku äkkiä menemään. Tää pyörän OVH on 9500 € ja tosiaan siihen nähden niin sanoisin, että erittäin hyvä vastine rahalle. Ja tuossa jousitus ja alusta niin toimi todella hyvin omasta mielestä. Oli semmoinen selkeästi napakka, mutta ei pintakova. Jos ajoi nimismiehen kihara ja muuta, niin meni todella nätisti. Lähdetään katsoa, jos tuosta videolta saa muutaman kohan irti sillä lailla, että se ei suhise pahasti, niin katsotaan mitkä ne ensifiilikset oli. Nyt tässä tuli vähän tämmöistä töyssyä. Kyllä tää niinku syö ne, mutta on se selkeästi semmoinen jämäkämpi, kovempi. Mutta tietenkin tää hintaluokkakin on vähän eri, mutta tähän hintaluokkaan niin mä sanoisin, että nämä on aika hyvät joustot. Tässä on tämmöistä kivikkoakin vähän sen. Seisalta ajoasento ei itelle osu näköjään kohille. Vaihteen, eli no tässä tosiaan, jos itse tän nostaisin, niin tässä olisi varmaan ees sama, että mun pitäisi tiputtaa jalkatappea tiputtaa alemmaksi ja sitten säätää noin vaihejutut ja muut kohilleen, koska nyt ei meinaa oikein tässä seisaltaan, niin on todella niin vähän niin kuin 90 asteen kulmassa toi selkä. Se on vähän turhan paljon kulma. Tosiaan itsellä pituutta se 188, niin se aiheuttaa aina pieniä ongelmia seisonta-asennossa ja myöskin tämän tuulensuojauksen kanssa. Tuossa kävi Ismo testaamassa sitä aikaisemmin ja se on 180 jotain, niin sanoi, että tosi hyvä tuulensuoja, ei pyöräteille kypärään eikä mihinkään muuhunkaan. Ja itse 188, niin
kyllä tuli kypärää aika hyvin toi, että kuulee tuosta äänestäkin, että se jympyttää tohon noin mikrofoniin. Mutta tosiaan, eipä siinä mitään, niin näähän on kaikki semmoisia, mitä voi aina tuunata vähäsen ja riippuu tietenkin kypärästäkin, millainen on päässä, että miten se tuule siihen sopii. Mutta lähdetään katsoa, mitä muuta siitä vielä pyörästä tuli mainittua. Tästä menusta näin. Riding mode. Ei. Riding mode. Okei. No se on offroad. Configure offroad. Tuolla oli toi. Tässä tosiaan offroad moodissa, niin sä voit vaihtaa APS. Miten APS nyt on, että taka-APS ei ole käytössä, etu-APS on käytössä. Sitten on sutimisen esto. Ja tosiaan toi, että jos lähtee liikaa lapasesta heittämään slidaus, niin sitä hallitaan tosta noin. Voi pistää kuinka paljon sallitaan sitä. Sitten on kokonaan pois päältä. Sitten quick-shifteri, se on käytössä. En muuten koittanut sitä, mutta vois koittaa sitä. Ja tässä oli tää... nyt mulla olikin tää throttle response, niin tää olikin streetti. Mä luulin, että mulla oli se enduro. Katsotaan, eikö offroad? Eikä tässä on sade, streetti ja offroad. Ja offroad on silleen, että se ei niin herkästi lähe, että saat kääntää jonkun verran kahvaa aina, kun se alkaa kiihtymään kunnolla, ja toi street on se lineaarinen. Ja nyt mulla oli äsken se street, ja sillä mä tykkäsin kyllä, että se lähti kyllä niinku alhaaltakin tosi hyvin. Niin lähdetäänpä nyt koittaa, kun pistettiin toi offroadi. Ei, miksi se ei vaihtanut sitä? Kato, mikä siinä on? Street, offroad. Se pitää tolla valita, just. Kyllä, noniin. Nyt on se offroadi siellä käytössä kaasukarttana. Niin lähdetäänpä koittaa uudestaan sillä. Tästä näin ja enduro-moodissa. Ei oo nyt mitään ihan pientä polkua tässä näin mulla tarjota tähän näin, mutta en mä tiedä. Ehkä se on vähän hallittavampi näin tällä asetuksella. Tossa olisi tuommoista vähän mutaa, mutta ei nyt lähetä sinne. Oho! Joo, tässä tosiaan itse kyllä sen verran huomasin, että se street-moodi, niin se lähti niinku siitä 4000 ärhäkämmin liikkeelle. Enduro-moodi 6000 kierrosta ja sen jälkeen lähti ärhäkämmin liikkeelle. Et siinä on se 2000 kierroksen ero. Tässähän on sitten myöskin semmonen homma, että netissä paljon kiertää juttu, että on tullut vähän uutta ekupäivitystä ja tuo sivujalan sensoriin on jo tehty korjauksia, eli se ei pitäisi tallata niin helposti. Itellä ei tallannut kertaakaan tässä koeajolla tää pyörä, eikä ollut lähelläkään mun mielestä missään vaiheessa. Niin uusi eku olisi tulossa kuitenkin, ja sen myötä myös alavääntöä tulisi vielä entistä enemmän, eli myöskin siellä alle 4000 niin pitäisi löytyä sitten vähän enemmän vääntöä. Saa nähdä milloin se tulee vaan Suomeen saataville. Mutta lähdetäänpä koittaa sitä CF Moto 450 ja tehdään semmoista pari vertailua, mietitään vähän mitä se on. Mutta asiatomisena tässä miettii, että pitääpä kysyä, että onko tähän saatavilla joku teline, jos sun tabletin haluat pistää, niin mihin sä sen pistät tässä? Tähän pyörään on tosiaan saatavilla toi Navi-teline, esimerkiksi Torque Racingilta löytyy. Sama mikä sopii 790, niin se kiinnike on samanlainen tuolla takana. Siellä nyt ei ole mitään dedikoitua tälle 390, mutta sivulla lukee, että 390, 790, 890, niin sama Navi-teline sopii sitten niin kuin myös tähän 390, sillä on samanlaiset kiinnikkeet. Madallussarjaa löytyy kans, jos haluaa madaltaa pyörää. Ja tavaratelinettä luvattiin, että varmaan tulee kolmannen osapuolen toimittamana kyllä melko nopeasti saataville. Ja varmaan KTM tekee ehkä jotain itsekin. Siitä ei ollut vielä ihan tarkkaa tietoa. Mutta nyt 450 CF Motolta. Niin, sitä saatiin CF Moto 450 alle. Tässä on nyt matala penkki, niin vähän tietenkin itelle polvikulma ja tiukahko, mutta ihan ok.
tosiaan eipä se tämäkään pahemmin kyllä värisee sen puoleen, että tuo KTM ihan verrattavissa. Offroad-tila lähtee tosta kun paino 4 sekuntia ABS näppäintä. Tässä on ehkä tää kaasu, niin vähän tommonen on-off. Aika herkästi löysää, niin tulee tommonen nykivä. Lähti tuo Silver Foxi Riku ajamaan tuolla 390 Adventure R:llä perään, niin saadaan siitäkin vähän fiiliksi, että mitä hän on mieltä pyörästä. Pitää ottaa varovaisesti, kun on märkää. Mä en viitti tässä lähteä seisomaan, tiedän, että no, voi sitä tuolla sitten isommalla tiellä koittaa, mutta tässä näin, niin voi olla tuo seisontasento ihan yhtä hankala kuin tuossa toisessakin pyörässä. Aika nimismiehen kierra tuntuu kyllä Vakarassa voimakkaammin kuin tuossa Kotarissa. Ihan ei toi alusta suorata epätasoisuutta niin hyvin. Ja tää alusta, niin tää on niinku tosiaan omasta mielestä huomattavasti kovempi. Joo, otetaan tässä nyt vielä taas kotoa muutamat kommentit. Eli tosiaan alusta on selkeästi pinta kovempi kuin tuo KTM 390 Adventure R:n. Ja lisäksi toki pieniä eroja on siinä, että tässä oli pienemmät värinät. Siinä kun heti vertasi sitten tuota KTM sen jälkeen, niin kyllä se KTM pikkusen värisi, mutta todellakaan ei mitenkään häiritsevästi. Mä olin niin tosi yllättynyt, kun mä sillä ajoin, että kuinka vähän se värisi. Mutta tosiaan niin tässä on selkeästi pintakovemmat jouset. Ja tää on muutenkin semmonen niinku rennomman ajajan pyörä, jos et sä halua niin sanotusti riehua ja muuta, vaan täällä on herraskaista, kulkee nätisti, menee ja vetää ja muuta. Ei ole semmonen aggressiivisen oloinen. KTM:n luonnehan on aina vähän semmonen riehuja, niin se kyllä toimii tuossa 390 samalla lailla. Enpä tästä on moni tehnyt videoita tästä pyörästä. Parempia kuin meikäläinen ikinä osaisi tehdäkään, mutta no, mä oon liikaa oranssia kallellaan näissä mun jutuissa aina, että ei sitä osaa sanoa muuta kuin, että jos mä näistä itse valitsisin, niin mä otan oranssi. No niin, sitten mennään. No niin, okei. Otetaan sanat takaisin. Pikkusen tärisee. Mutta jousitus tuntuu tässä kohdassa jo paremmalta. Mennään nyt tuohon nimismiehen kiharaan. Tää tuntuu paljon kevyemmältä. Äsken viimeksi mä sanoin, että penkki tuntuu hyvältä. Penkki tuntuu kovemmalta kuin tossa, mutta ei huonolta. Ja tässä tää nimismiehen kihara, jota ajaa, niin tää on parempi tässä tämmöisessä nimismiehen kiharassa. Ei tunnu selässä ollenkaan. Tää on niinku enemmän Adventure Enduro, just on mun oman pyörän tuntunen. Siitä se tulee se ero todennäköisesti. Ja minkä takia mä tykkään tästä enemmän. Tää on semmonen pintakova se, niin. tekee sen ravistuksen todetaan. Joo. En mä tiedä, kyllä mä sanoin, että tälläkö maailmaa hymyilyttää. Ihan oikeesti. Mä tässä mietin, että johtuuko se vaan näistä oransseista kahvoista. Mutta on se heti niinku slimmimman oloinen. On. Ja semmonen, niinku, että tällä mennään. Joo. Et, Toi tässä häväs heti kun lähtee liikkeelle, niin se kaasuvaste on ärsyttävä. joo. Ja sit se tietää niinku
varsinkin kun aloitteleva on, niin Sitähän se on sitten. Niin. ja Niin. yhtäkkiä ampasee, niin Kyllä. kyllä häppöinen. Kyllä. Jollei siihen nyt sitten tuu joku korjaus. No, Tässä ei huomaa sitä. ei. Niin jo. Mutta nyt kun heti ajoi perään, niin sitten huomasi, että kyllä se vähän tärrää se kone. Niin, kyllä se on se. Mutta ei se niinku pahasti tärise. Mutta vähän se. Joo, kyllä se yksipyttyinen on. Mutta Kiva tää, mutta mä luulen, että tää voi olla se, niinku se suurin kymysysmerkki tossa. joo. Jollei ne siihen keksi jotain. Ja sit toi jousihomma, niin se varmaan vaatis päivityksen jonkunlaisen. Kyllä se oli semmonen. Pintakovuus on semmonen, mikä sen tekee. Joku, mä en osaa sanoa mikä se tekee, mutta se niinku tossa kun sä ajaa, niin se oikein kunnolla. Pomppii sen päälle. Joo. Tämä menee niinku junas, sille raiteelle. Kyllä. No rengastus on, tuossa on toi mitas tietysti, en mä usko se tohon vaikuttaa. Niin tossa on toi, ei se rengas, se on vähän sivuuttaispito, että tossa on toi aika kulunen näköinen on toi STR jo. Tässä on tietenkin E07 taitaa olla tuo. Hei. Osta tää, niin sä pääset itekin ajamaan. Niin. Mälissä kato ensi vuonna. Niin, no siellä kaikki noin 100. Niin. Mustat. Tosta vaan. Mä kehuin tätä penkkiä heti ekassa, Joo. että tuntui hyvältä. Sitten kun istui tossa, niin toi on ehkä vielä pehmeämpi. Niin. Että tää on niinku semmonen, mutta tässäkin on tosi hyvä istua. Kyllä joo, ei siinä semmoista tullut mieleen. Joo, tässä onkin kuule nyt sitten. No niin, vaikeaksi meni taas. Nyt taas meni. Just Tää on niinku karkkihyllyllä. Oli niinku clear, niin nyt sitten. Oltiin me sitten alustan kanssa ainakin samaa mieltä. Tää on tasaisempi selkeästi joo. Mutta alustasta on heikompi. Toi on niinku KTM luonteinen pyörä minun mielestä hyvin pitkälle. Eli ajajan pyörä tykkää, että sillä ajetaan niinku vähän vauhdikkaammin ja käsketään kunnolla, että nyt mentiin. Ja kiva sillä on niinku neppailla menevää. Et tää on tämmöstä herraskaista taas sama, että tämmöstä herraskaista ajelua meet tällä niin vähän sanotaanko nyt silleen, että itsessä ei aiheuta isompia omistushaluja. Hiekkatien seikkailu kutsuu KTM 690 RJ. Alamaa värisee